No niin. Vaalit on vain laskea. Meidän pitäisi haastaa tuossa. Niin, Anni Puusti. Vajaa vuosi. Vaakin siitä. Kaavakuva. Kaavakuva. Kiva. Kiinen kuva. Anneli. Vedä homo käteen. Jos sinulla on kaupunkisleppuseissa, voit varmaan iskata puolueen vammaispuolen kanssa. Mennäänkö hallituksen ohi kaupunkiseen? Kustatsuksi. Kaipseksi. Homo kyrää vain niin, että oksennus ja spermakävyt lentelee. Onko mitään muita ideoita? Odotahan. Sepon ajatus ei ollut huono. Autolla todellakin pääsee teillekin perseeseen. Skeltä. Hemmetti, itti. Autoileva jengi äänestää pornoa. Miesten raiskarusta. Se on hyvin kaka-aihe. Amerikassa kakataan poliiseja ja sheriffejä. Rajara. Kumpi?